tossa ja menettää sijoituksen. On nyt vitospaikalla. Esa Ikonen on jätettynä 6. Aika lailla Jensenin auto sauhautteli, mutta näytti kun ihan suoraan vetopäällä mentiin, että silloin ei sauhua putkesta tullut, että ehkä siellä jotain pientä ylitäyttöä on taikka jotain. Valtteri Koski menee siitä heti Jokerille. Juuri näin. Jensen Anttila kaksikko jatkaa tosta ykkös-kakkospaikoilla ja kyllä tossa Anttila hakee niinku Esko Harju on pikkusen tulppana siinä edessä, mutta pysyy tilanne tasaisena ja pakka kasassa, niin nyt on hieno nähdä, kun Jokereita varmasti otetaan tälläkin kierroksella joku sinne syöksähtää, että mitenkä tässä lopulta oikein käy. Jensen joutuu ihan vähän leveäksi tuolla takalenkillä, mutta ei ollut Anttila aivan imussa. Nyt lähtee Anttila Jokerille ja se on varmasti ihan ok ratkaisu tohon kohtaan, kun näytti siltä, että koko ajan pitäisi saada lisää vauhtia. Kyllä, joo, ei siinä kannata perässä olla, jos siinä on hitaampi, niin sitten täytyy riskilläkin ottaa ja ne sitten Jonttulla kiinni, Jonttu ei ole lisärenkkiä vielä siellä. Harjulla ongelmia näyttää siltä, että hän ajaa radalta pois ja keskeyttää. Ja Koski ajautuu tonne, oliko nyt vaan näkymäeste, oliko hiekkapöly mikä, mutta keskeyttää tonne 2-3 pisteen välille. Joo, kyllä nyt rupeaa väki väheneen ja keltaiset liput siellä liahuu sitten 2. pisteellä. Ja kyllä siinä tällä hetkellä on se tilanne, että Iikka Anttila on Jonttu jo melkein ajanut kiinni. Niin on. Mennä, mutta Anttila on nopea kuljettaja ja hyvässä vireessä tänään liikkuu tosi mielekkäästi toi Toyota muutenkin. Hän on jääradalla kyllä niin huimia tuloksia tuolla ajanut, että on, ei yllätys. Kilpailija numero 14, mustavalkoinen lippu. Lipun syy on oikominen. Iikalle tuli mustavalkoinen. Ja näin Rajala lähtee tuonne Jokerille. Ja nyt kyllä se vaan pikkusen Jontun farkkueskortissa näkyy, että tekniikka ei ole ihan uusinta uutta eikä ole haettu viimeisiä virityksiä, koska täällä on paljon autoja ja kalustoja, mihin on tosi paljon käytetty aikaa ja efforttia siihen kehitystyöhön, niin vaikka on kova kokemus ja varmasti pystyvä rattimies, niin autossa jonkun verran annetaan tasotusta, jos verrataan vaikka tuohon Anttilan autoon. Mitäs Jensenille siellä oikein tapahtuu, kun niin kauan kestää, että